Otteluiden ensimmäisen osan voitti Alajärvellä Seinäjoki niukasti 4-3. Nyt ollaan toisessa finaalissa ja sen neljännessä vuoroparissa. Marko Etulan välilyönti uppoaa polttajien ja koppareiden väliin ja tasoitus 4-4 on selviö. Veijo Turpela saa rauhassa juosta tasoituksen. Alajärven hyvä ote jatkuu viidennessä vuorossa. Kari Myllyniemi purkaa ajoa ja hän lyö oivan varsilyönnin. Seinäjoen polttolinja palauttaa puoli huolimattomasti, eikä lukkari Jarmo Jokinen saa palloon pitävää otetta. Näin Jouko Etula tuo Alajärvelle johtojuoksun. Tilanne on 5-4 ankkureiden eduksi joukkueiden siirtyessä.